Moikka! Tänään on taas joulukalenterin avausta ja mä niin toivoisin, että mä saisin sen repun, mutta eilen tuli pelkkiä omenoita. Ja sitten perjantaina, eli ykköspäivänä, hevonen. Niin, katsotaan. Ja mä huomasin, että kakkonen on just kolmonen on täällä. Joten avataan se. Elikkä siis mä niin haluan jotain muuta kuin ominoista jotain. Ei. Ootko nyt tosissas niin? Just nyt. Mä saan niitä, mitä mä kaipaan niin tyylin vähiten. Eli tämmönen koodi tuli. En kyllä ymmärrä miksi se on niinku tämmönen. Koska no siis en ymmärrä, koska tää on niinku tämmönen. Ei täältä tuu mitään tarroja. Ainakaan tossa kuvassa ei näy, niin en kyllä ymmärrä miksi tuli tämmönen. No, siellä sitten on. Hei hei.